Tämä. Silloin ekan kerran, kun tämä jauhojengi-geissi oli, niin mulla tuli mieleen, että jotain tälle eduskunnan huumeasialle pitäisi tehdä. Ja minä voin tehdä nyt paljastuksen. Tunnen siis paljon kansanedustajia eri puolueista ja on ollut itse paikalla semmoisissa juhlissa, missä kansanedustajat käytti huumeita. Ja tämä ei ole mikään niin kuin keksitty juttu, vaan tämä on täysin totta. Siellä oli myös avustajia ja muuta henkilöstöä paikalla poliittisista puolueista. En lähde tietenkään tässä paljastamaan nimiä, se ei ole nyt tämän tarkoitus. Mutta havaitsin, että tämä huumeiden käyttö tuolla politiikassa on aito ongelma ja sen takia nyt tässä kohtaa, kun tämä huumelöytö tuolta eduskunnasta tehtiin, niin ajattelin, että nyt on pakko toimia. Tästä keissistä mulla myös, eli Marinin jauhojengi-keissistä tuli myös silloin paljon vahvoja epäilyksiä. Itse asiassa en voi syyttää, koska todisteita entisen pääministerin päihteiden käytöstä ei ole, mutta otan asian esille mielenkiintoisesta näkökulmasta. Itse siis työskentelen päihdekuntoutusalalla ja tiedän hyvin sen, että tämmöiset nopeat huumeet, kuten kokaini, ekstaasi, amfetamiini, niin ne poistuu elimistöstä 1-4 vuorokauden aikana käytöstä. Nyt kuitenkin, kun tämä jauhojengibileet ne pidettiin, niin siitä kului 13 vuorokautta ennen kuin pääministeri Marin meni huumetesteihin. Eli periaatteessa näiden nopeiden huumeiden osalta se oli täysin turha se testi, eikä sille todisteltu yhtään mitään. Olisi ollut uskottavampaa, jos se testi olisi otettu vaikka hiuksista, mutta sitähän ei tietenkään jostain syystä tehty. Mutta nyt meillä on tämä kansalaisaloite, joka on nimellä Huumetestit kansanedustajille. Se löytyy osoitteesta kansalaisaloite.fi. Siinä on tullut mukavasti jo kannatuksia ja 50 000 nimeä tarvitaan, jotta tämä menee eduskunnan käsittelyyn. Ja se, mikä tässä on mielenkiintoista nyt, hyväksyy eduskunta tätä tai ei. Mutta joka tapauksessa tämä tulee menemään äänestykseen, niin minä aion tehdä videon kyllä varmasti. Ja uutiset tai mediat puuttuu varmasti siihen, että ketkä äänesti vastaan tätä huumetestausta. Mielestäni se kertoo enemmän kuin 1000 sanaa. Vähän turha selittää yhtään mitään. Jos äänestää itse huumetestausta vastaan, se kertoo paljon. Ja tiedät, mitä tarkoitan tällä. Mutta nyt on aika kerätä niitä kannatuksia. Menkää kansalaisaloite.fi sivustolle, etsikää sieltä. Ihan viimeisten aloitteiden joukosta löytyy huumetestit kansanedustajille. Ja laitetaan eduskunta vastuuseen. Laitetaan heidät äänestämään siitä, että testataanko heitä vai ei. Moikka!